Mikä fiilis? Voi vitsi, mikä fiilis? Kaikki mennään niin putkeen, kun ei ole tuon kamerin kanssa leikkinyt tänä aamuna. Mut otin kuitenkin kameran käteen nyt. Tuossa on ne ape-sekoottimen päätysegmentit hienosti sanottuna. Alareuna on metri uutta peltiä pielle. 5 millistä kulutuslevyä, 400. Ei ole hardoksia kuin raeksia, mutta sama paska eri paketissa. Sama paska eri nimellä ja eri levyä. Sitten leikkasin tuommoisia kummallisia kikkareita. Ei tiedä, mitä tullut. Mutta ei ole aina 20 millin levyn poltto plasmalla niin herkkua, mutta se on vaan niin se juttu, että kun se on tuo suoraan meneminen, on niin kuin se ongelma plasmalla leikatessa. Mitä hittaammin leikkoo, niin sitä suorempa se niin kuin pystympää se männö. Että nyt ei ole oikein vanha suuti ja ihan niin kuin en edes hirmu tarkkaan yrittänyt kohistua tuota suutinta pystyyn, kun tuntui, että ei se mä kumminkaan. Liekö ikinä onnistunut näin hyvin 20 levyn polttaminen? Mutta noppata ei ollut kuin 560 milliä minuutissa. Että monesti se on 800. Mutta ei kannata leikata näköjään niin nopeasti, kun suostuu menemään. Että se on heti yrittää mennä vinnoon, vaikka pitempi matkahan siitä tulloo sitten leikata. Se ei tajua, se on niin tyhmä tuo plasma, että se ei tajua, että kun menisi pystyyn, niin pääsisi vähemmällä. Mutta tietysti se suihku, kun rupeaa jäämään niin kuin jälkeen, kun liian nopeasti lehkoon, niin se sitten siinä rupeaa sitten luikertelemaan. Ja varsin niin mutkissa se huomaa. Jos se muuten menisikin pystyyn, niin se nurkassa ei mä pysty. Seuraavaksi pitää ruveta tekemään 10-millisestä levystä semmoista lumilingoterää. Ruotoa, eli niin kuin emäterää, mihin pultataan kiinni sitten terää. No sehän on tuttua juttua. Sitten pitää tehdä lumilingon rupeiliin se pesää. Nekkihan kulluu puhki, kun hiekkoja ja kiviä on kaikkea lumen sijassa. Semmonen ja sitten on vielä tälle päivälle klapikonneen perään, kun tulloo semmonen vähän multaseolan näköinen semmonen kiekko kuletin, että pottaa roskat pois klapeista, niin semmosen niin kuin rungot, ne kyleet, niin sitten tullaan laakeria sinne. Eli pultin reijät laakereille ja reijät akseleille ja sille. Siinäpä tullaan terään kiinnitysruotoon. Poikittais ruuvi linkoon, eli yksi kappale. Volvo nauttii elämästä siellä lämpimässä.
semmonen tuli tehtyä klapiyrittäjälle, tuommoinen klapiseola. Vähän niinku multaseola siis. Musta härvelit pyörii tuossa. Laakerit tulloo siihen. Tuosta pultilla pijätyt vastakkain. Semmonen hökötys. Mut siinäpä sitä ois sulla porakoneella reikiä tehdä, että tässä meni tasan tunti nyt kaikki ne piirtämisiin. Kolme millin peltiä, 30 kiloa. Se on keskiviikko. Lunta tulloo. Tuiskuttaa. Ei oo vielä oikein. On härnyyks. Että pääsis niinku aaruun hommiin. Tänä aamuna nukuin niin 7:30. Kyllä lähtee. Rapautessa vähän roiskuu. Kolmosia tulloo. Ja niihin tulloo vielä levyistä posket. Ei kannata tehdä umpijöytistä noin kahden isso, kun tuossa kuvassa on tuolla. Kyllä minä itse asiassa yhtä yritin, mutta ei tuo pistoterä ei ylettänyt. Ei lähde lekkään. Tuo ensimmäisen uran sai ajettua, mutta tuopa jääpikin ajamata sitten. Tehdäänpä eri lailla. Unboxin osio on ihan väkisellä nyt. Piti ihan kesken sormuutta. Tehdään unboxingia. Unboxataan niinku. Mitäs tästä sitten? Joo, semmonen. Automaattimaski, nyt kokeillaan nyt vielä kerran, että toimiiko se. Tämä on nyt neljäs kokeilu. Ja nyt ajattelin, että katsotaan tämmöstä laatumerkkiä, että olisiko se nyt paremmat mahikset, vai onko se sitten niin, että ne aina uutena toimii ja sitten herkkii toimimaan. Aika kivaan tuntunut pyörä. Onko tässä? Kelle? Joo. Thank you.
En tiedä. Tuntuu, että sokaisikohan se minua pikkusen. Kuitenkin sitten. Onko mulla paskaset silmäkset? No, nyt on syöty. Tuota, ihan kivalle tuntuu ne äkkisistään tämä maski. Mut kyllä yhden semmosen huonon puolen keksin heti tuossa vahingossa, että joutuu opettelemaan uusille tavoille, kun tämän kun länttä syö laittoo paskaselle pöydälle tai lattialle tai jotain, niin siinä on nyt junu armuja tuossa lasissa. On niitä uusiakin tuolla, mutta ei niitä niinku läjäkaapalla ole. Perinteinen hitsausmaskihan, siinä on niinku jonkunlaiset kehykset ympärillä, että vaikka mitenkä se puttoo lattialle tai jotain, niin ei se osu tuo. Niin nyt pitää niinku olla rukkaset tai jotkut, minkä päälle aina laittaa. Kun ei sitä oikein viitin näin päin panna lattialle, kun sitten se on likainen tämä piapanta esimerkiksi. Mutta se nyt on opettelukysymys. Mutta tuo automatiikka tuntuu toimivan kyllä aika kivasti. Ja tässähän on tämmönen juttu, että kun sehän on herkkä kuin mikään, kun mä yritin päivällä ottaa selfietä kännykällä, niin se männöi niinku sitä kännykän valostakin musta pimeäksi tuo. Elikkä jos hiomaan ruppee, niin se reagoi siihen, niin, mutta tästä napista kun painaa, niin se on niinku, se on niinku hiontakytkin. Sitten näkyy koko ajan läpi siitä. Ja tuota keltaista muovia, mikä tuossa nyt on pielimmäisenä, sitä on myös kirkkaanakin. Laittaa minkä haluaa siihen. Semmosta. Nyt, ai niin, by the way. Näitä ketjupyöriä tein, niin nyt hitsoon tieltä kiinni nätisti. Sille, että ei tarvi sorvata pois sitä. Mut sitten kun on vaan yhden hitsannut, niin panen tästä kiinni sorviin. Ja ajan tämän sitten tämän kohan tästä mittaa ja pyöristelee ja silleen. Sitten hitso eri ajoneuvosta tämän toisen puolen kiekottaa. Jos minä nyt hitsosin molemmat, niin minä en saa oikein tästä saa kiinnitettyä. Ja minä nyt tien tuolleen kahdessa vaiheessa tämän jutun. En muulla tavalla osaa. Pitää ruveta hitsoamaan.